Miltä tuntuisi muistaa vaivatta numeroita, salasanoja ja ihmisten nimiä? Ja miltä se tuntuisi, jos sä voisit luottaa sun muistiin? No miltä tuntuisi, jos mä kertoisin, että tää on kaikki mahdollista? Mä olen Martti Vannas, taikuri, lääkäri ja muistikouluttaja. Ja mun koulutuksissa mä opetan, kuinka kuka tahansa voi oppia parantamaan muistamisen taitoaan. Koska kyse on taidosta, eikä lahjakkuudesta. Nyt jos sä opit muistamaan paremmin, niin sut muistetaan paremmin. Sä voit soveltaa hyvää muistia mihin tahansa, ja kaikella muulla on enemmän merkitystä, jos sä muistat paremmin. Ja nyt on aika hyvä mahdollisuus päättää tehdä loppuelämästään unohtumaton. Kyse on siis vaan päätöksestä. Ja kysymys kuuluu, mitä sä päätät?